Moikka, moi. Joo, olette varmaan muuten taas huomannut, että nyt on taas vaihdettu kännykkään nauhoitushomma. Mä en ollut millään tasolla tyytyväinen siihen nauhoitussoftaan, millä mä tein sitä yhtä videota tuossa aikaisemmin. Ja sit kun mä sitä käytin, niin se jumitti mun koneen ihan totaalisesti, niin totesin, että vanhassa vara parempi ainakin hetkellisesti. Etsiskelen tässä uutta videointisoftaa taas. Ja eiköhän se jostain sitten löydy, tai siis sanotaanko, että sielunpuolikas sitä etsii. Se on enemmän velho noissa asioissa kuin minä. Joo, semmoista helppoa karanteenitekemistä. Niin mulla on tarkoitus tosiaan jossain vaiheessa, kun kesämökille pääsen, niin värjätä lankaa. Ja no, nyt en sinne pääse ja edelleen en tiedä, missä mun osa langoista on. Mä olen kysellyt niiden perään. Ne on tulleet jo Suomeen, mutta ne ei ole liikkunut yhtään mihinkään. Tuolta, missä ne sitten tällä hetkellä lieneekään. Niin toivon, että ne jossain vaiheessa tulee, niin pääsee sitten mökillä niitä värjäämään. Mutta mulla on muutama värjäysidea kokeilu ajatuksissa. Ja noilla happoväreillä, reaktiiviväreillä mä en kauheasti täällä kotona viittiin laitella, että mieluummin ulkona mökillä, vaikka ne sinällään ei niiden kanssa pystyy toimimaan sisällä, mutta meillä on kuitenkin sen verran pienet tilat täällä, että mieluummin teen semmoisessa paikassa, missä ei roiskeet ja muuta haittaa. Niin sitten ajattelen, että jollain pitää päästä testaamaan, että miten homma toimii ja muuta, niin tilasin pitkästä aikaa Jarimäeltä kuuleideja. Siis näähän on oikeasti mehujuomia, mutta näillä tosiaan voi myös värjätä lankaa, nimenomaan eläinkuituja, kuten villaa. Ja väreissä löytyy aikas paljon. Oho, ne lähti. On punaisen sävyjä, on vihreitä. Sitten aamusta aina yhtä hysteerisen hauska sininen vadelma. Ah, nyt rupes kutittaa joku nenä. Iike. Sitten on oranssia ja keltaista. Tuossa on kahta sävyä keltaista. Olis mun sit mangoa täällä jossain. Se taisi jäädä pois, kun mä en oranssista tykkää. Tää on mulle nyt ihan uusi tuttavuus. Tästä mulla ei ole mitään käsitystä, että minkä väristä tää on. Mutta mielenkiinnolla odotan. Nämä on tosiaan silleen hauskoja värejä käyttää, että villaan tarttuu tosi hyvin ja sitten muutaman minuutin mikrokiinnitys, niin se on siinä. Ja näiden kanssa pystyy käyttämään periaatteessa mitä astiaa vaan. Ja sitä astiaa pystyy käyttämään sen jälkeen ihan normaalisti, koska nämä on elintarvikkeita, niin sun ei tarvitse miettiä sitä, että voiko sitä astiaa käyttää tosiaan sitten niin kuin sen jälkeen, kun sä olet siinä värjännyt, mutta voi. Täällä mun kanavalla on, olisiko 2018 vuodelta, niin varmaan, tai 2017 vuodelta. Tuolla aikaisemmin kuitenkin on parikin videota siitä, kun mä näillä värjäilen, niin pääsen tosiaan nyt testaamaan muutamaa ideaa, mitä on ajatellut kokeilla noilla reaktiiviväreillä, happoväreillä, mitä mulla on. Niin, mutta kun täytyy vaan nyt ensin sitten parit valkoiset langat heittää vyyhdille ennen kuin mä näitä pääsen testaamaan. Mutta tosiaan Jarimäki, olikohan se jarimäki.fi, niin sieltä tilasin näitä. Siellä on silleen niin kuin hyvään hintaan 95 senttiä kappale tää pussi. Niin. Ja tokihan näitä voi juodakin, en mä sitä sano. Mä oon kerran tehnyt yhden pussillisen kokeeksi ja voin sanoa, että hyi hemmetti, minkä makusta. Et niin kun, jo se, että kun sä värjäät näillä, niin semmonen kämppä haisee semmoselle esanssille. Joo, toiset tykkää näistä, minä en. Mä tykkään näistä kyllä ton värjäyksen kannalta, että siinä mielessä näistä tulee ihan siis, tää on tää yksi mun lemppareita, tää vihreä. Ja mä ajattelin, että mä teen yhden semmosen kokeen, että mä värjään langan. Mä neulon siitä vaikka sukan tai lapasen ja
sitten mä dokumentoin sitä, kun toiset sanoo, että nämä haalistuu tosi nopeasti. Mun omakohtainen kokemus on se, että mä olen käyttänyt sukkia, mitkä mä olen tehnyt kuuleilillä väritystä langasta. Niin ei se nyt niin kauhean nopeasti, koska jotkut väittää, että se häviää ekassa pesussa, niin en mä ole saanut häviämään ekassa pesussa sitä. Mutta mä ajattelen, että mä rupean tekemään siis sellaista dokumentaatiota nytten, että mä teen sukan ja mä pesen sitä aina, että heitän sen vaan aina koneeseen ja katon, miten se sitten käyttäytyy ja otan kuvan joka pesun jälkeen, että kuinka paljon se missäkin pesussa haalistuu, koska periaatteessa, jos sä teet huivia ja muuta, niin ei sun niitä tarvi niin usein pestä. Ja ainakin mun kokemukselta mä olen ostanut melkein 30 euroa maksavan pyyhdin lankaa ihan tunnetulta värjäriltä, ei suomalaiselta. Niin siinä vaiheessa, kun mä olin saanut huivin valmiiksi, mä laitoin sen likoomaan ennen pingotusta, niin voin sanoa, että värit haalistu puolella. Että niin kun ei sekään ole tae siitä, että on kallis lanka ja tunnettu värjäri, että ne värit pysyy. Mutta siis niin kun se, että ihan mielenkiinnosta ajattelin nyt tehdä semmoisen testijutun, että katon, miten paljon se haalistuu, kun mä värjään sitä sillä tyylillä, miten mä oon värjännyt näillä. Mutta värittäisiin uudelleen näkemisiin nähdään seuraavalla videolla. Mulla on ajatus jo, mitä mä siihen videoon teille laitan. Nähdään. Olkaa hyvin. Moi moi!